Minulla on lähes 3 metriä leveä sänky, mutta kattokruunuun en kyllästy ikinä. Katsotaan. Minä olen pelannut korttini oikein. Kävin alasteen pienessä kyläkoulussa. Lukion sijasta menin ammattikouluun ja kauppaoppilaitokseen. Visan sijaan minulla on Visa Electron, en voi ylittää tiliäni. Osaan viheltää. Olen käynyt Antti Tuiskun keikalla. Ostin halvemman auton, koska tiesin, että uutta joutuu korjailemaan kuitenkin. Vähän väliä. Ja nyt on aika nauttia työn hedelmistä.